tuntuu, että mä olisin käynyt jonkunlaisen tämmöisen niin kuin myllyn läpi. Tervehdys kaikille siellä, jotka videota katselee. Tällä kertaa onkin vähän erilaista videota vuorossa. Nimittäin meillä on vieras täällä paikalla. Hei. Paikalla nimittäin Pete Lattu. Tervetuloa. Mä ajattelin, että sä sanot Ismon poika. Niin. No mä olisin halunnut sanoa Ismon poika. Salon mä olisin halunnut sanoa sen, mutta... Sä tosiaan oot näytellyt Kalle Laitelaa Salatut elämät -nimisessä ohjelmassa. Kyllä, pitää paikkansa. Joo, mä oon jonkin aikaa näytellyt sitä siellä. Vähän ennen joulua 98 aloitettiin ja sitten... 2001 lähdin pois ja olin 11 vuotta pois, mutta Kalle ei kuollut siinä aikana, vaan Kalle oli Brasiliassa ja nyt Kalle on sitten tullut takaisin ja se on ollut jo jonkin aikaa takaisin. Me juteltiin sun kanssa Fort Boyardissa semmosesta videogenrestä kuin Ismo Remixit ja tää on niin kun sulle täysin uusi genre. Kyllä. Miten se on mahdollista? Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Mä oon ylipäänsä koko tästä YouTube-genrestä on melko pihalla. Että Mistä mä edes lähden rakentamaan? Tää on ihan oma yhteisönsä ja tää on ollut siis oma genrensä pitkään YouTuben puolella. Ismo Remixit itsessään oli suosituimmillaan vuonna 2008-2010. Okay. Mut niitä tehdään vielä tänäkin päivänä viime vuosina jotenkin vielä yllättävän aktiivisesti. Ismo Remixit kuuluu tämmösen isomman yläkenren alle, joka nimi on STP. Ja STP lyhenne tulee sanoista sinä tuupa paska. Ja tää on sit taas suora käännös ulkomaalaisesta termistä YouTube poop. YouTube poopissa jengi käyttää lähdemateriaalina erilaisia animaatiosarjoja, elokuvia, eikä välttämättä pelkästään animaatio. Salatut elämät on ollut yksi ehkä suosituin suomalainen tämmönen lähdemateriaali. Ja sitä myöten lähinnä Ismon toilailuista on tehty kaikenlaisia. Sun isän toilailuista on tehty kaikenlaisia omia pieniä niin kuin edittejä. Eli tekee omia versioita, omia parodioita. Ja niihin me tullaan tänään tutustumaan. Täällä on vuosista 2008 aina sinne 2019 asti, eli myös tänä vuonna näitä on vielä tehty. Okay. Mut me ollaan valikoitu nyt niin kuin kaikista ne kerma siitä päältä. Ja me lähtään rakentamaan Pottu the God-nimisen käyttäjän videosta Salkkarit Jumbo Mix osa 5. Tää on nyt legendaarinen hetki, koska siis sä et ole koskaan nähnyt tällaisen. Mä en ole nähnyt Ismo Remixiä. Mulla on pakka sissa. Ei kiitos. Syö kaikkiakin. Miksi sä oot mulle näin musta mies? Mä oon tajunnut, että sä oot gay. Sä oot, että sä nukut jossain korissa. Siis nää on näitä niinku alkuperäisiä, tiedätkö, okay, perinteisiä Ismo Remixejä, jossa siis tehtiin sanamiksausta. Elikkä niinku huomaat, niin keskustelut niitä on vähän muutettu. Suurimman osan ajasta niin näissä ei niinku tavallaan mitään järkeä näissä keskusteluissa. Joo. Silti ne jollain tavalla naurattaa. Toivottavasti mun seksillä ei kuulunut makuuhuoneeseen. Ai sitäkö se olikin? Mä luulin, että ne tekee nykyään katutöitä öisinkin. Kahvi. Mä taidan lähteä tästä Turkuun. Musta tuntuu, että mulla kesti jonkun aikaa päästä niin kuin jyvälle, että pätkiiks tää jotenkin vai niin kuin, että mikä tää juttu on, mut nyt joo. Katsotaan samalta käyttäjältä kumminkin vielä. Salkkarit Medium Mix 11. 2010 myöskin julkaistu tää video. Kuinka monta teko pitnistä mun perse kestää? No, oliks se niin, että sä oot vielä jotenkin kusessa sitten suhteen? Iso kyrpäiset ei oo koskaan suhtautuneet kovin ymmärtäväisesti pikkukyrpäsiin. Eihän tuommoista saa kirjoittaa. Tai siis varsinkaan lähettää ulos. Ei missään nimessä, mutta tää onkin YouTube. Tää on villi länsi. Täällä voi tehdä mitä vaan nähtävästi. Tää oli niinku tätä remixausta vuonna 2010, mutta nyt sitten 2019 yksi ehkä tunnetuimpia tekijöitä sinä tuupa paskaskenessä, eli STP-skenessä, Urpoliitikko on tehnyt 2019 vuonna myöskin tämmöisen ismo. Tää on nyt sitten ihan niinku viimeisintä huutoa. Ismo, ota Ismo. Ole hyvä ja istu. Kiitos. Ole hyvä ja istu. Kiitos. Täältä näkee näitä kommentteja myöskin, niin
Siellä eniten tykkäyksen saanut kommentti. Olen iloinen, että suomalainen taidekulttuuri on elossa ja voi hyvin. Tässä ollaan niinku selkeästi tämmösen niinku dadaismin niinku tiukassa mustassa sydämessä. Tänähän on siis selkeästi samoja aikoja tässä tarinassa kuitenkin, jotka on niinku herättäneet. Mutta siis hommahan jatkuu. Nimittäin nämä on näitä niinku perinteisiä remiksejä, mitä on tehty, ja niissä on sitten käytetty noita salatut elämät niinku materiaaleja muutenkin kuin audiomuodossa. Mutta sitten on myös tehty muun muassa animaatioita, okay, jossa on käytetty näitä ääniä. Ja tässä on siis Ismo ja Sepon pontikkakellari. Tää kuulostaa heti jo hyvältä. Ja hyvää tulloa! Siis tää on mun mielestä uskomaton, miten paljon näihin on nähty vaivaa. Joo, kyllä. Koska tääkään ei mikään niinku ihan surullisen surkea animaatio, vaan oikeesti niinku pistetty aikaa. Onko tämmönen niinku juoni siis ollut meidän sarjassa? Mä olin suhteellisen varma, että ei, mutta siis Seppohan on siis keitellyt pontikkaa kyllä. Niin, mutta siis noin mietin vaan, että noi repliikit niin, että että nehän kuulosti siltä, tai en mä tiedä, sit joku on ollut tosi luova vaan. Myöskin Lego-animaatioita on tehty. Lego Ismon Ase Supermarketti osa 1. Ja siis täällä on huikeet 14,5 miljoonaa näyttökertaa. Paljon sun videolla on normaalisti? No, mä en oikeesti tiedä, mä kysyn ihan nyt niin kuin vilpittömästi. Mun suosituimmalla videolla on 1,5 miljoonaa. Ja se on todella paljon. Joo. Tervää. Mitäs sais olla? Wow. Mutta entäs tää hei? 14. Seppo. Mun mieltä lämmittää toi pesismailas. Tuus tänne takahuoneeseen. No tässähän niitä on. Tässä. Tässä on niinku täytynyt olla mielikuvitus tosi paljon kanssa, että sä rakennat tämmösen niinku storin näistä. Tää on aika Terminaattor. Kyllä. Ismo on nyt Schwarzeneggerillä tässä. Kyllä. Se jatkuu kakkososassa, mutta sen sä saat katsoa itse vaikka matkalla himaa, koska se onhan toi älyttömän hienosti tehty video. Näitä kuuluu katsoa silleen niinku Beavis ja Butthead hengessä. Joo, just näin. Nimenomaan just näin. Tosiaan animaatioita näistä on tehty, näistä on tehty remiksejä ja sitten näistä on tehty myös ihan kappaleita. Ensimmäisenä meillä on Ismo Lähettiläät ja Sähän lähdet. Ja pystyt sä tästä... Ja nyt Kalle. Nyt sä kato omasta. Sinä. Tai mä en takaa mitä tapahtuu. Siis ai että, mitä työskentelyä. Kiitos. Kiitos. Miltä tuntuu nähdä tolleen niinku omaa näyttelyä vähän leikattuna eri tavalla? Mä täysin sanotaan, mutta siis tavallaan mulla tulee semmoinen toiveikas oletto, ihan kuitenkin loppu tommoseen niinku high noteen, että et ikään kuin Kallehan tossa jäi niinku voittajaksi. Ja sit siinä oli kauhean uusiakin klippejä, siis silleen, että siinä oli tämmöisessä Kallelle ei ole tukkaa ja näin, niin siis... Ei tästä ole kauankaan, kun ne tehtiin varmaan 5 vuotta ehkä, mutta
Tää ei voi olla älyttömän vanha. Ei, tää ei oo hirveän vanha. Tää Ismo lähettiläät ja sähän lähdet on julkaistu 2018 viime vuonna syksyllä. No. Et ihan oikeassa oot. Ja onks sun mitään muistoja noilta ajoilta, kun kuvattiin noit ihan ensimmäisiä? Koska sit tuolla on ikivihreitä, niinku itselle ikivihreitä, semmosia niinku sanontoja, niin mä voin sanoa niitä sanontoja, mut semmosia hokemia. Niinku esimerkiksi ne on kaikki hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja ja kaikkea näitä Ismon tämmösiä letkautuksia. Siellähän on tämmösiä avainkohtauksia selkeästi, niin kuin, jotka on Allen ja Ismon suhteen kannalta kauhean niin kuin keskeisiä ja sinne on selkeästi jääneet elämään monellakin tapaa. No, niin kuin sanoin, avainkohtaukset tietenkin niin kuin muistaa ja että siellä oli Sakukin näkyvissä. Ja, kyllä. Tämä oli vaikuttava kokemus, tässä tuli hiki katsellessa. Ja mun on pakko nostaa täältä pari kohtaa, mitä on niinku, täällä on animoitu uusiksi juttuja esimerkiksi. Tiedän, että mitä animaatio vaatii. Et siis kaikki nää, että siinä on tehty Kalle esimerkiksi animoitu versio, jota sit lyödään pesäpallomailalla, joka myöskin on erittäin suosittu tämmönen hokema. Pesäpallomailahan on, se on Ismolle vähän niinku Revolveri on John Wayneille, että siis tää on niinku, että jos ei asiat tunnu menevän Ismon kannalta suotuisaan suuntaan muuten, niin sitten tartutaan pesäpallomailla. Että se on se viimeinen voimavara sitten, että sehän on tullut kerran jos toisenkin sitten Ismon tarinassa esiin sitten, että kun tulee taas se aika, kun kaivetaan pesäpallomailla naftaliin, niin silloin on tosi paikka. Silloin vuonna 2008 sitten Sedistran 2-niminen kanava teki tämmösen yhteisprojektin Mun nimi on Laitella nimisen biisin. Okay. Distranse ja DJ Nuusika on tehnyt tämän vuonna 2008 ja tämä on nyt sitten uudelleen ladattu tänne vuonna 2016 heidän toimestaan. Onko jännittää joka kierroksella enemmän? Mikä ihme? Tämä on itse asiassa semmoinen, mitä mäkään en tainnut kuulla koskaan. Tämä oli siis yhteisprojekti ja ne päätti lopettaa tähän kokonaan niin kuin näiden tekemisen sitten. Osaasen, taktiikkaansa velkaisen, sillalta alas, hypätään, ei paikka, sin Bradley. Oi perhonen perhonen, ei tästä nyt tule mitään, musta kasisen, piti olla Laitella, anna pilaa. Ismo Laitella ei ole ennenkään häädetty kasinulta, mihinkään, Jelen Sofia vielä yrittää, laitetaanko sulta menemään. Oi perhonen perhonen perhonen, ei tästä nyt tule mitään, punainen kasisen, piti olla Laitella, anna pilaa. Uskomatonta, nohan rimmas kaikkea muuta. Ja meni tuohon biittiin ihan täydellisesti. Mä oon säästänyt niinku oman suosikkini tähän loppuun. Mun mielestä toi Ismo lähettiläät on aivan loistava, mut mun oma suosikki on ehdottomasti Ismon kirotut lempikeksit niminen video. 681 000 näyttökertaa, jälleen kerran Urpoliitikon tekemä video. Pitkästä aikaa päästään vähän. Sinne meni osteri osi. Meidän kellakis. Tässä yhdessä on helvetin sen lempikeksen. Wow. Noin päin. Huomoa nyt. Ovi auki. Wow. Noin päin. Turpa on. Yhteen. No niin varmaa on. Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? No mitä outoa tässä nyt on? Arvasin sen. Sä oot vettelua. Sinä turpa kiinni. Vai, vai, vai. Mä en tiedä missä tää kohtaus on ollut, kun ne oli jollain studiolla äänittämässä. Niillä oli Duo Osmo. Niillähän oli, nehän teki biisin. Oikeesti? Joo, Ismo ja Ossi. Nää varmaan vaatii siis tosi paljon myös katselukertoja, että ne sitten jotenkin ylipäänsä saa tajuaa puoletkaan. Tää liittyy taas siihen, että mä olen liian vanha, mutta Noi kaikki lainit on ikivihreitä, sellaisia niin kuin tietylle porukalle ikivihreitä. Varsinkin tässä kaikki oli sellaisia laineja, mitä ollaan kuultu niin monta kertaa. Ja niin kun sä jopa niitä kaikkia tavuja ja muita tietää, että mistä ne on tullut. Esimerkiksi toi Ismon tapa sano helvetti. Oi helvetti! Ja siitä on tullut niin kuin oma juttonsa. Ja sit sitä laitetaan vähän niinku kaiken perään. Mut tuntuu, kun mä olisin käynyt jonkunlaisen tämmösen niinku myllyn läpi ja täysin niinku pihalla ja niinku hämmennyksissä, että tämmöinen asia on olemassa. Ja lähivuosina näitä on ruvettu tekemään tosi paljon lisää vielä. Esimerkiksi Sedistran 2-niminen kanava rupesi viime vuonna tekemään näitä kappaleita lisää ja näitä tuli joka kuukausi uusi. Ja se vaan päätti testaa, että pystyykö se keksiä
biisiksi se niinku juttu. Ja se on tehnyt Turpa Tales-nimisen biisi, joka on siis DuckTales Ankroniikka sarjan tunnusmusiikin pohjalta tehty. Sitten on Immortal Kombatti, joka on siis Mä luulen, että se aukeaa jo tässä, koska Mortal Kombat mä tiedän. Mä tiedän sen, joo. Se. Meidän on pakko katsoa siinä vaiheessa Immortal Kombatti. Niin tässä nyt toteutuu tää tii. Kyllä. Kyllä. Nyt tää tuntuu jo tavallaan ihan luontevalta, että, niin kuin, että totta kai näin voi tehdä. Niin, se alkaa niin kuin, tavallaan se alkaa tottua tai turtua. Niin, se on joo. Mut nyt kun tää on Mortal Kombat, niin koska se tulee sitten se... Koska se hengenlähtö nyt sitten tulee. Tänään pitää olla niinku mortal. Nyt jos tää lunastus jää tässä niinku tulematta, niin... Mä lupaan sulle, lunastus tulee. Voi olla, et kukaan kuole, mutta... Mortal Kombat. Mortal Kombat. No se, joo, okei. Tuutko jatkossa katsomaan, seuraamaan tiuhaa? No voi olla, että sen Lego-homman jatko-osa mä ehkä kyllä katon, mutta voi olla, että päädyn valitsemaan jotain muutakin, mutta Oi niinkö? Niinkö? Onko sulla mitään, mitä sä haluat sanoa näille tekijöille, jotka näitä on duunannut vuosien varrella? Onko sulla niinku mitään? Sä voit ottaa suoran katsekontaktin Johnne ja kertoo heille omat fiilikset. Ensinnäkin. Kiitoksia, että olette katsoneet jaksoja, selvästi aika paljonkin, koska sieltä on löytynyt ammennettavaa ja epäilemättä tuossa on näitä tehdessä on varmasti tullut opittua samalla monia tärkeitä taitoja, joista voi olla sitten hyötyä jonkun ihan oikeankin jutun tekemiseen. Wow! Mut viitettähän tää on. Niin, kyllä, kyllä. Tää on tietynlainen viihteen muoto ja itse on tullut naurettua lukuisia tunteja näille asioille. Myöskin samalla ihmetelty, että miten joku jaksaa ja miten joku osaa. Siinä oli kaikki, mitä meillä on näytettävää tällä kertaa. Ehkä me katsotaan 10 vuoden päästä uudestaan. Sun pitää tehdä katon lisää nyt salkkareita mahdollisimman paljon. Niin, kyllä. Pitää seikkailla lisää. Ja nyt kun sä tiedät tässä kenen, niin sä voit yrittää sinne käsikirjoitukseen saada vähän lisää pesäpallomailaa ja sit lisää niinku ihmisten lyömistä. Mä voisin yrittää muistuttaa Esko, että pitäisikö tämän sanoa tähän paikkaan, että helvetti. Hei, kiitos Pete sulle ehdottomasti tästä. Tää on nyt varmasti niinku monelle ollut mielenkiintoinen kokemus, myöskin tuo kamera toisella puolella. Ja varsinkin mulle tää oli, niinku, tää oli ilo. Käykää seuraavassa Pete muuten IG:n puolella. Sähän olet nyt Instagram-elämä. Joo, mä olen ollut jo varmaan kohta puoli vuotta Instagramissa. Siellä... Instagramissa nimenomaan. Internetsin puolella, niin siellä Mä laitan tonne alas linkit kaikkiin näihin videoihin ja myöskin Peten Instaan. Menkää tsekkaamaan. Kiitos ja moikka.